Hello, meikäläisen nimi on Toni ja tervetuloa Meisumbergeriin. Meillä on Fleetarin kanssa vähän keskeneräisiä ja käsittelemättömiä asioita. Johtuen ihan siitä, että tästä autosta olisi pitänyt saada 3100-3400, mitä en minä tiedä mitä sitä saa. Ja tästä saatana Nakuankan autosta 2 000. No, mähän sain vain 2 000, kun mä toin nuo molemmat autot, joten missä vitussa mun rahat on? Jaa. Ja et puhu niinku mitä? Niin justi. Kuule, saat tänne sun toimistoon sellaisen yhden pienen jutun. Mulla on tossa tommonen yksi vitun ajoneuvo. Huomaatko? Vittu, täällä mettis on tällaisia hienoja kasliin, niin. Pidä vitun runkku hyvänäs. Haista vittu. Ja jos tulis kusta, niin kusi sen. No, tätä jätetä tähän, se on mulle 3 000 pystyssä sillä siisti. Nyt lähdetään tähän eteenpäin, koska mä kuolen janoon. pakko ottaa ja lähteä. Mä en vain oikein vielä tiedä, että mihinkä. Mihinkä me mentäis? Onko jarrupaineet vielä tallella? On, luojan kiitos. Luojan kiitos, jarrupainetta löytyy vielä. Ei sen tässä kaikki on lähtenyt. No niin! Ei, sehän huutaa paineet jo punaisena. No niin, ja sit mennään. Oho! Tuota. Meidän pitäisi löytää, no joken pihasta ainakin löytyy vesihana, jos sellaista tarvitaan. Se löytyy ainakin sieltä. Kattelen tässä samalla ihmisten pihoihin, että löytyykö tiiliä. Me voitais hakea se hiase itse asiassa muuten. Käydä hakemassa sekin. Joo, oli kyllä Fleetari, teki aika törkeät temput. Mä veikkaan, että meillä on pumppuautollinen pian paskaa. Saattaa ottaa ja lyödä Fleetarin naamahan peräkyläläisten ripulit, mutta ei se tuota niin, tuskin se sitä haittaa. Ei sitä tuo autokaan näytänyt haittaa, vaan hyvin hiljainen poika oli kyllä, ei puhunut mitään. Ei juhannut mistään tuota niin, eikä mitään muutakaan. Varmaan tiesi mistä niinku juteltiin, mistä minä kyselin. Hyvin oli aihe tiedossa. Käydään tuossa joken raanalla ja voi helppo. Joken hanalla, kun raanalla, kun kaivolla, kun. Ei jokella niitä tiiliä oo. No niin, pihalle. Kauhee mölinä! Hei, kato! Maistas nyt kuule! Poika on tehnyt hyvät kiljut! Se on tossa auringonpaisteis vittu monta päivää jo. Aivan älyttömän hyvää. Parempaa et vois... Joo. Kyllä se sitä... Vaikka keskikertaista yrittää, niin parasta tuloa. Kiitos. Niin minne se satsuma on? Se on muuten kylältä. Aivan. Sekin pitää sieltä hakea. Oho, nyt on vähän iso vaihe täällä. Mikähän tällä täältä? Kyllä tämä kuuluu. Kyllä tämä jaksaa. Ei tässä ole mitään ongelmaa. Pahus soiko? Kaikkia sitä sattuukin, kuulkaa, kun vanhaksi elää. Niin tälläkö oli niitä tiiliä?
Oh, siellä on tiiliä ainakin tuolla. Sitten mä tiedän, että siinä Raksalla on tiiliä. Raksatyömaalla on tiiliä. Sitten mä en tiedä, onko muualla. Kiertähän piruuttaansa tuo pihan, kun ei tässä niin kovaa kiirusta ole taas enää, kun sai juotua niin. Jumalauta, kun tämä menee lujaan. Ei täällä näy. Voikohan niitä olla näiden latojen sisällä? Tai tuolla on siis paikassa. Mikseikö niitä nyt voisi olla? Mutta ei täällä ainakaan ole. Mietin sitä justiin, että kuinka me mentäis tuonne kylälle sitten tavallaan se takaisin. Pitääkö soittaa serkkupoika hakemaan? Olisiko ei sellainen jeppistä homma? Jos se meidät veis takaisin kylälle, niin saataisiin se hiasi sieltä ja... Niin, mutta onhan mennyt vene. Voidaanhan minun aina mennä veneellä. Jumalauta. Koitan nyt löytyä joku vaihe. Tuollakin olis auto. Otetaan tuo jollakin paskakeikalla, tuo auto tuolla. Mä sitä nyt lähden viemään sille. Sillä ei ole kuitenkaan rahaa. Entisetkin rahat katos. Kotona ollaan. Kotona ollaan. Pohjemma. Asi! Joku saisi tulla laittamaan uuden tuulilasin siihen. Mut se on nyt siinä. No perkeleen laatikot on. Kuka soittaa? Vaho! Va- Hei, tässä olisi Sap. Jaa! Paskakaivo täynnä. Elikkäs. Minkäs se yksi keissi tuli? Se yksi keissi tuli siihen Fleetarin työn johonkin. Se tuli tuohon, se yksi paskakeissi. Niin sitä nyt melkein pitää odotella sitä yhtä paskakeissiä, että se sieltä tuloo. Kaupas pitää sehtiä käymähän oikeasti, muuta rupeaa loppumahan. Täältä mulla enää on 2 roiskeläppää. Tulipas muuten kova jano roiskeläpärehestä. No niin. Sitten, millä me mennään? Mennään me sillä veneellä. Mä tiedän. Kestää niin saakelin kauan ruveta odottamaan sitä serkkupoikaa ja sitä toiseksi, jotta niin. Ei sekään, että sitä pitää ruveta odottelemaan. Mutta sitten se, että kun se on niin epävarmaa, että ei tiedä yhtään pääsoiko sen kyytis koskaan kylälle vai jääkö niin sanotusti... matkalle. Ja se matkalle jääminen ei tarkoita sitä, että se poistaisi meidät autosta, vaan poistumme tuon puoleiseen sieltä sitten aika sujuvasti. No niin, ja sitten lähdetään. Ja vaihdetta päälle ja kylälle takaisin. Fishfinder! En tiedä, tuo ei jotenkaan, mä en oikein tiedä kuinka tämä niinku toimii. Tämä niinku mun mielestä oikein toimi kuinkaan päin. Tai sitten täällä oli niinku se jännästi, että täällä oli niinku 2 jotakin paikkaa. Se on merkittynä tuolla niin kun mennään tästä tuolle rantahan, niin siellä on se äijä, joka tätä kalastuskisaa vetää. Niin
niin kalastuskisaa, missä on yksi ainut osallistuja, niin siellä on joku juttu. Et se näyttää niin kartas jotakin aivan ihme juttuja. Käydään nyt katsoa se katiska samalla, että olisiko sieltä tullut kalaa, mutta mä veikkaan, että ei oo tullut. What? Hei! Hotspot detected! Mitä vittua? Kuinka tämä toimii? Nyt on jännää. Ei mitään, nada. Piirrän niitä kaloja. Big fish detected. Missä? Anna mulle se kala nyt! Mä en tiedä kuinka on, mä en tiedä miten tää virvelisysteemi toimii. Mene sinä äijä vittuu sieltä! Nää on mun kaloja! Mä pitää jotain odottaa, jotta se tapahtuu jotakin tai jotakin muuta vastaavaa. Vitu mulla. Mitä nyt tapahtuu? Ai siis siellä oliko joku siellä? Täytyy sanoa, että en ymmärrä kyllä yhtään mikä homma. Ai vittu! Miten täällä pitäisi kalastaa? Se rupeaa jotenkin venkuamahan tuo vapa. Kun sinne ottaa joku kiinni. Ja noin. Ei mitään tietoa, miten tämä homma toimii. Nytkö tuloa? En tiedä. Jännittää. Mä olin ihan hiljainenkin, kun jännittää niin pirusti, että tuleeko tätä jotain. Katsotaan sitä prikjoppia tänään. Täytyy saada yksi kala sieltä vittu vedettyä. No niin, nyt saa kelattua. Kelaa. Ohoho! Kauhee työmaa tommosen kalan takia. Oi vittu! Ei tää kyllä helppo homma oo. No tuonkin saa vaihdettua kalaksi. Ei kun kalaksi kuin rahaksi. Ja nuo ei varmaan käy muorille sitten ollenkaan.
No hyvä, kun ei näe siimaa, ei mitään. Pitää vain tällain vähän niinku... jollain randomitunteella. Tunteella vain kalastella. No niin, päästäis jo kelaamaan. Sillä ei kunnolla. Ihme toi rapina, mä en oikein ymmärrä mitä toi rapina niinku jäljittelee. Mutta mitä lujempaa se rupeaa rapisemahan, niin sitä lähempänä se on menossa poikki toi siima luultavasti. No niin. Koitan nyt kala jo nöyrtyä. No niin, nyt. Nöyry, nöyry saatanan kala. Ei, nyt tää alkaa taas alusta. Tämä rapsu tässä. No niin. Mä tämän kalan vielä otan. Mä, siis tässä on aivan älytön homma niinku. Onko täällä joku kilpailu käynnissä? Mitä tietoa. No niin, tule jo. Kyllä. Näillä rapinoilla jo pitää tulla iso kala. Ei, ei ole muuta mahdollisuutta. Nöyry! Äskeinenkin oli tuolle puolen kilon tumppi. Ei mitään virtaa sillä kalalla. Noni, nyt, nyt. Tule, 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 tule. Joo, hyvä. Oo! Hei, täältä sai hauen. No ne. Se piisaa meille se hauki. Se on katiskasta, katiskasta lisää haukea. Mä koitan viedä ihan piruuttani nuo kalat muorille. Ottaakse ne molemmat? Nimittäin toi haue se nyt varmahan ainakin ottaa. Tai en minä tiedä, auttaako se sitäkään. Katsotaan, onko tuossa katiskas mitä. Ei, katiska on aivan tyypillinen. Se on varmaan tästä modista kiinni, että se niinku ei... ei tuota niin... niin, niin. Saa tuolta... tuolta kalaa. Tai mä luulen niin, mulla on semmoinen tunne. Täällä tämä pitää... mökkiänsä. Ato kuule. Mä tulin vähän lujempaa. Ha. Ai nyt kovemmatkin miehet. 4,4 kiloinen mötikkä. Ihan piruuttainen haluan viedä tämän birchingin sinne. Sinne muorille. Käydään hakee se hiasta tuolta ja tullaan hakemaan noi kalat. Me nyt rupeaa yhtä kalaa kerralla satana tässä kantamaan edes takaisin. Niin haetahan tuota niin fisket ja... ei kun fisket, niin no, niin. Mä en vain tiedä kuinka mitä kello on. Kello on 5:30, en mä tiedä onko muori enää pihalla, tuskin se sinä enää. Se on kuitenkin sitten jo 6 jotakin. En tiedä. Pitun dorka. Justi en mensinkin sanoa, että miten dorkat. Haista paska. Mene säkin kotiin. Älä vahtaa siinä, idiootti. Niin se on? Se on täällä näin. Täällä näin on meidän hiase. Hiase. Mutta jos miettii, että... aivan.
Tähän sulle on sattunut. Olen erittäin ymmälläni. Mitä hänelle on käynyt? Aleen. Ruvetaan nyt Jeesus tätä robalesta tuota niin. Mihin hän nimesi tuossa hehkuttama. Pam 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 pam. Olipas tämä villin tuntuinen ajaa pitkästä aikaa. No niin, sieltä otetaan pike. Oi, olipas sitkeä kala. Pike kyytti ja Birdsi kyytti. Ja... Pam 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 pam. Näin. Sitten lähdetään. Elikkä nyt kun saadaan hiase tänään kotia, niin ehkä me katsotaan nyt huomenna sitten sitä kalastushommaa, koska mun on pakko lähteä nukkumaan, kun fatikuekin on täysillä. Onko tää kyllä sellaista satanan touhua tän pelin kanssa, terve. Päästäkää paska. 58, 500, no mitä sinulle? Kaikki. Kiitos ja hyvää päivänjatkoa. Olikos täällä tankissa tavaraa? Huoh, täys tankki setä jättänyt. No ne, että jatketaan matkaa. Tässä ei näy tiiliä mihinää. Näkyykö tuon kämpän pihalla? Ei, siinä on pihaakaan tuolla kämpällä. Tuossa mun mielestä oli joku läjäkiviä tossa. Ohimennen huomasin. En ole nyt varma, että oliko. Oh! Tuossa justi. Siinä on läjätiiliä. Ja muuten täällä ei sitä vissiin olekaan. Oho, oho, oho! No niin, ja nyt sinne muorille sitten helekkarin kyyttiä. Oho, tuli löytyä tupakaksi, vaikka ei ollut nyt ihan tarkoitus. Mutta kyllähän niinku sillä on aika paljon siinä puukontyönä niitä tiiliä. Sitten tuossa on paljon tiiliä, niin kai niistä nyt sataseen saa. Mä epäilen, että niistä saa jonkun aivan hiton naurettavan rahan. Joku sellaisen, millä ei ole mitään virkaakaan. Sen mä menisin, että mä käyn... Oho, pitääköhän kääntää omalle kaistalle. Tää varmaan heittää tuo tupakka pois, kun se... Jotenkin niinku tuntuu, että se vähän häirittyy tätä hommaa. Oi, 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 oi. No kaatopaikalla ei oo tiiliä. Tai jos ei, siellä voi olla tietysti joku toinen nyytti jossain kauempana. Mut tämä tuli mieleen, että voisko... Tuolla ei näy, mut täs pihalla. Voisko täs olla jossain? Tää on tällainen maatila, niin maatilalla voisi yhtäkkiä löytyä tiiliä. Tai sitten ei. Pelottaa, että tää kaatuu tämä kossu. Ei täällä kyllä näy ainakaan. Ei täällä näy. No ne. Ei muuta kuin muorille. Ristus, tämä hiase on kova. Tämä lyön iloja tyhjääkin. Tää on mieletön vekotu. Mä en kyllä luule, että muori ei välttämättä näitä kaloja hyväksy. Mulla on vähän sellainen tunne, että ei tuu ottamaan näitä kaloja vasta. Kun nämä on ongittuja kaloja. Tai mistä sitä tietää? Voi se ollakin, että se ottaa. Onko kurppa kotona?
Älä asu kattomassa. Helvetti! Ei ollu. No, meillä nyt tässä vähän muutakin ongelmaa näköjään. Niin saatana. Ensimmäinen 5 minuuttia hiasen kanssa ja katolleensa. Niinku sillä ei... Oi, että... Minä niin muistan tämän. Ole. Back to the track! Ei siinä muuta kuin menoksi. Onko kalat kyytis? Oh. Pannaan nuo kalat jääkaappiin, en mä tiedä. Ei kai ne pilalle mene. Kai ne voi syödä. Ykköstä silmähän ne. Kaiken näköistä sitä tapahtuu. Mennään yhtäkkiä hiasella katolleensa. Tai kyljelleensä. Jännää. Oi saatana! Oi! Nyt oli kyllä vittu vahinko. En mä tiedä. Ei, saatana! Voi vittu. Miten vittu sä iso perse tulit siinä? Mitä helvettiä, miksi sä tulit? Miten sä vittu tosta oot minun? Ajaudun justiin niinku vittu tieltä pellolle. Ei jumalauta ole totta. Ei tämä ei oo totta. Siis ei vittu. Siis ei tämäkään jakso ei menny ilman tilannetta. Ja tiedättekö mistä alkaa taas seuraava päivä? Ei vittu. Tai ei, kukaan itse asiassa oo kyllä nähny mitään. Di-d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 i. Se helekkarin kohta, mihin hän sitten itse ajautuu pikkuisen niin tieltä sivuhon, niin eiköhän... Yks oot aina minkä vuoden päältä mä tuun! Ei se mitään haittaa. Ei käy kuinka. Ajetaanpas tämä auto tuohon. Sillä ei hävitetähän mahdolliset todistusaineet. Siitä niin, ja luukku auki. Tästä ei sitten puhuta kellekään mitään. Se on muutenkin, se on aivan kuollut sen näköinenkin. Ja... Ei se on niin iso perse, ettei se mene sinne. Ei. En mä saa sitä edes. Toivottavasti kukaan ei nyt tuu tänne. Ei oo käynyt kuinkaan. Ei oo käynyt kuinkaan, ei oo käynyt kuinkaan, ei oo käynyt kuinkaan. Tämä on niin iso tämä kala, jotta tuota niin. Ei muori tuollaista isoa lihaa haluaisi. Eikö se olisi niinku ihan hyvä? Iso birdsi. Iso birds. Sitten shopping bag. Onnistuskaa tää sillä lailla, että jos mä laitan ton tuonne, laitan tää kiinni, sitten katton tuonne. Ja otan tän käteen ja räjähytän tämän tänne.
Onnistuisko se vaan jotenkin sillä lailla? Miksi sä otat sulaketta vittu irti sieltä, ukka? Se ei osaa tyhjätä tätä pussia tänne jääkaappiin. No, katsotaan sitä myöhemmin. Meikäläinen kiittää koittaa, kiitoksia, että olette mukana jälleen kerran tsiikaamassa. Maisummerkaaria. Nyt on sellainen tilanne, että tovekkiin. Nyt ei puhuta kellekään mitään. No saisko jonkun vivun vielä päällä? Meikäläinen kiittää koittaa. Moi moi!